tilaa kanava ja juttuja riittää. Tämä on uskomaton juttu. Mitkä asiat tässä jutussa ovat totta, mitkä ovat vihaa, kaunaa ja katkeruutta, sitä ei kukaan pysty selvittämään. Tämän ohjelman haastattelut osoittavat ainakin sen, että mitä enemmän meillä suomalaisilla on tilaa ympärillämme ja mitä väljemmin me asumme, sitä ahtaampaa meillä on mielemme ja ajatustemme lokeroissa. Tämä ohjelma kertoo ihmissuhteista, jotka voisivat olla mistä päin Suomea tahansa. Ne ovat tässä ohjelmassa Pohjois-Satakunnasta, Siikaisten, Pomarkun ja Kankaanpään erämaa-alueelta. Vastakkaisia käsityksiä edustavat maanviljelijä Pentti Kamberg ja kolme Nevanpään veljestä. Pitkään kytenyt ongelma leimahti aluksi lehtikirjoitteluksi, jossa muun muassa sanottiin, että mistään piittaamaton veljeskopla on terroritoiminnallaan muuttanut ihmisten elämän painajaiseksi. Saarikosken asukkaita hallitsee pelko ja kauhu. Yksi asia tässä ohjelmassa on varmasti totta. Ohjelma kertoo aidosti suomalaiseen elämänmuotoon kuuluvista ilmiöistä. Ihmisiä uhkaillaan. Täällä ei ole minkäänlaista liikennekuria. Tää menee räkäkännis porukka pitkin maanteita, ajelee 80 semmoisilla kinttuteillä, ettei edes viisaat rallikuskit ajelisi semmoisia vauhteja. Hirveen mettästys on täysin oman paikkakuntalaisten käsis. Tänä kesänäkin on täältä korvista löydetty kymmenittäin hirvenraatoja, kunkin missäkin märäntymisasteet, josta on parhaat paistit ja lihat viety. Isänä tampuu omat hirveensä, tekee omat viinansa ja pitää omaa lakiansa. Just tämä meidän kulmakunta, tämä Kankaanpään kaupungin, Pomarkun kunnan ja Siikasten kunnan rajakohta täällä, niin täällä vallitsee laki, jota nimitetään Saarikosken laiksi, että täällä ei ole lainkaan Suomen lakia vielä kuultukaan oleva. Maanviljelijä Pentti Kamberg kertoo kolmesta veljeksestä, kolmesta terroristista, kuten hän sanoo. Aleksis Kiven seitsemän veljestä viettivät paljolti samankaltaista elämää. Hekin metsästivät, polttivat viinaa, varastivat, rähjäsivät, tappelivat, uhkasivat, talokin heiltä paloi. Tässä on nyt rinnakkain kaksi kertojaa, välillään 120 vuotta ja paljon muuttuneita asenteita. Henkemme piteeksi täytyy meidän hieman nypistellä toisen omasta. Jos tämä on syntiä, niin on se niitä pienimpiä kuin tehdään tässä matoisessa maassa. Niin, ottakaamme surruttomasti, mitä kerralla kupuumme mahtuu. Lähestyi silloin surma metsoille, teereille ja pyille, jäniksille, oraville ja jynkkämielisille mäyrille. Niin myös Ilvesjärven sorsille ja kaloille. Pyssyjen jyskeestä kajahtelivat mäet ja äärettömät kuusiset salot. Tässä on esimerkiksi just tämän meidän oman Millinlännen koplan touhuista. Voi sanoa, että jos heille isottelee joku, niin silloin sinä voi mennä talo, kärähtää kivijalkaa myöten. Sen lisäksi tiedetään, että he on ammuskellut talojen savupiippuja murskaksi. Kun joku on ruvennut isottelemaan heille naapureista, niin se on katsottu aiheelliseksi, että naapuria vähän pistetään matalemmaksi. Mutta kovin jo rupesi vähenemään metsänvilja noissa tienoissa Impivaaran ympärillä. Ja aika oli jo veljesten käydä kokemaan toisen kaltaista elinkeinoa. Ja kävivät he juoneen, rakensivat pienen kölsän sudentarhan ojankoon ja saattoivat sinne Jukolasta vanhan viinapannun. Nytpä Impivaaran ojalta savu suitsuilemaan taivahalle ja runsaasti antoi keitto kirkasta viinaa. Rupesivat nyt veljekset huvittelemaan itsiänsä, naukkien päivät aamusta iltaan, ja heidän aikansa meni kuin virran juoksu. Paitasillaan he oljentelivat pirtissä, josta alati kuului hirveä meteli ja loiloitus. Milloin taas sen painimisen jytinä, milloin tappeluksenkin rähinä ja jyske. Tämä porukka, se harrastaa hyvin paljon alkoholin tekoa, eli tämä on niin kuin Porin pultsareiden yksi hankintalähde. Hiivan ostaminen suuressa mittakaavassa on aika hankalaa, koska siinä voidaan rihmetellä, että mitä varten joku maalaiskauppa ostaa kymmeniä kiloja hiivaa, niin tuo vanha muinaissuomalainen tapa viinanteos on se, että märännytetään kissanraato täysin pehmeeseen haisevaan tilaan.
ja se pistetään rankkipannuun niin, että se aiheuttaa tämän käymisen. Toinen tapa viinan käyttämiseksi ilman hiivaa on ihmisen ulosteen käyttäminen, ja erikoisesti tämä Saarikosken porukka on aikaisemmin käyttänyt tätä menetelmää, koska paikallinen kissakanta hävisi yhtäkkiä niin pieneen, ettei enää riittänyt materiaali. Iskivät he toinen toisensa kurkkuihin ja rupesivat repimään, riistomaan ja huhtoen käyttelemään nyrkkiänsä. Raskaasti kuin rautanuijat putosivat veljesten rusikat heidän vihamiestensä päitä vasten. Ja paistoi silloin Aapelin pääkallo niskasta aina otsaan asti. Paistoi kuin tinakannun pohja. Juhanin koura oli tehnyt tämän töykeän raivaustyön. Eräät helluntaalaiset veljekset, joilla oli Saarikoskella koulu, entinen koulu, missä he piti puusepän verstasta, he rupesivat just tämän Koplan naapurustossa vähän sitten esittäen, ettei saisi pitää tämmöistä luonnonlakia siellä. Ja seurauksena oli sitten, että heidän koulunsa palo yhtenä yönä. Täytyy ihmetellä, että kuinka vähän loppujen lopuksi on ruumiita tullut. Suurin osa on tullut, kun on kännispäät juoppohulluina tehnyt itsemurhia, ampunut päänsä paskaksi haulikolla tai jotain vastaavaa tehneet. Mutta sama oli just tässä nyt syyskuulla, kun yksi näistä kavereista ajeli täysin räkäkännis 80 ja ajoi sillankaiteeseen lopulta hurjastelunsa päätteeksi. Auton ikkunat, ovet sinkoili ulos, penkit irtos, ratti meni mutkalle ja runko väärään, mutta kyseinen henkilö oli niin paljon kunnos, että pystyi silti vielä paineleen pusikkoon ja olemaan siellä muutaman päivän piilos poliisia ja ambulanssia, jotka käskettiin paikalle. Eräs paikallinen viranomainenkin totesi hyvin hartaalla äänellä, että oli se sääli, ettei tämä kaveri mennyt sinne jokeen, koska silloin yksi kolmasosa tästä hulikanismista olisi jo vähentynyt. Te ehdotatte, että väkivalta voidaan poistaa väkivallalla. Se on resepti, joka yleensä ei ole kovin paljon saanut kannatusta. Esimerkkinä on Karviaan kunta, tässä toisella puolen Kankaanpään pitäjä. Siellä oli aikaisemmin semmoinen villiläinen touhu, että meidän touhu vie ihan kesyä hommaa siihen nähden siellä, kun muutamia kavereita oikein raakasti piestiin ja annettiin turpiin ja käsiteltiin tämmöisellä korpikansan lailla, niin nykyisin Karvia on melkein malli esimerkki rauhallisuudesta Pohjois-Satakunnassa. Jalkapuuhan meitä vartoo, veljet. Musta jalkapuu, joka ammoittaa jynkästi ympyriäisillä lävillänsä, maata röhöttää tuolla kirkon porstuassa kuin musta karju. Eikö ole miehillä valtaa elää rauhassa ja tahtonsa mukaan omalla kannallansa, koska ei hän seiso kenenkään tiellä, ei loukkaa kenenkään oikeutta. Kirkas tuli, ellei tämänkaltainen vie partaveista miehen kurkkuun, mikä sitten? Pelko ja kauhu elävät voimakkaasti Pohjois-Satakunnassa Siikaisten Saarikosken kylässä. Mistään piittaamaton veljeskopla on muuttanut mielipuolisella terroritoiminnallaan kyläläisten elämän painajaiseksi. Näin voimakkaasti sanomalehti arvioi teidän toimintaanne ja elämäänne täällä. Miksi pelko ja kauhu ja terrori? Mä en kyllä tiedä. Ei minulla ole kyllä mitään pelkoa ollut koskaan. Ja sitä mä en ymmärrä, että mitä muilla on, että olisiko niin lääkärillä asiaa tämmöisessä tapauksessa. Minä esitän tässä nyt kylällä kuulemiani väitteitä ja käsityksiä, joita minulle on syntynyt kyläläisten kertomuksista. He sanovat, että täällä Pohjois-Satakunnan laajoissa erämaissa on voimassa voimakkaimman ja röyhkeimmän laki. Onko se teidän veljessarjanne laki? Kyllä minun mielestäni tuo Suomen laki koskee kaikkia samalla lailla. Kamberg sanoo, että jos ei terrorijoukkion rötöstelyjä saada loppumaan, on Suomen lakiin tehtävä semmoinen pykälä, joka sallii villilännen tyyliset pikaoikeudenkäynnit lakia kunnioittavien ihmisten perheiden ja kotien suojelemiseksi. Kamberg tarkoittaa teitä. Tervetuloa köyden kanssa. Mahtaisiko olla miehestä köyden tuelle? Kun mies on niin kuin mansikkamoon närhimpelejä, niin kun haalat heittyy seipänne, niin ei siitä paljon hirttäjäksi. Tuossa lähellä metsässä on heinäkuussa kaadetun neljän hirven jäännökset.
kenen jäljiltä ne ovat, jos ette te ole olleet asialla? Vaikea sanoa. Tässäkin on tuo joka talous pyssyä, joka talous miehiä, että käy reemettelä kuka useimmin ja kuka harvemmin, mutta kumminkin. Että siinä on niin paljon mahdollisuuksia. Pontikan keittopaikkoja kutsutaan täällä Siikaisessa viinapesiksi. Montako viinapesää teillä tällä hetkellä muhii? Ei sattumalta yhteen. Kyllä kai täytyy pistää muhimaan sitä kohta, kun etukäteen kirjoitellaan. Eikö tämmöisellä harvaan asutulla maaseudulla ole yleensä niin, että ihmiset aika tarkkaa tietää toistensa asiat? Kyllä, ja sitten tietää väliin semmoistakin, että ei ole sitten vielä alakuokoa. Että ei ole sinne päinkeä. Että kun naapurit tietävät kertoa, että te myytte tekemään ne pontikkaa porilaisille, ja jotka se takseilla esimerkiksi hakevat viikonloppuisin tältä mökiltä sitä, niin... Se on aika lailla pitkälle yliammuttu kyllä koko homma. Se on ihmeellistä tällä kulmaa, että jos likka ja poika menee kihilloin, niin likka on paksuna ilman muuta. Ja jos jonkun kämppä palaa, niin se on sitten tuhopoltto. Ja jos joku ajaa auton pyörtänöön tai pylväiseen, niin se on sitten rattijuoppo. Ne on kolme jämptiä asiaa tällä kulmaa. Ärtyneet Saarikosken asukkaat ovat sanoneet, että pontikkanne käymisaineena on käytetty kissan raatoja ja ihmisten ulosteita. Mistä te kissan raatoja mahtaa löytää sitten niin paljon? No sitten eräs alkoholisoitunut ystävänne heitti polttopullon tuossa vieressä olevan kansakoulun ikkunasta sisään ja poltti rakennuksia. Teitä syytetään yllytyksestä. Lisää väitteitä. Myitte aitan, jota ette omistaneet. Tukitte naapurin savupiipun tiilillä, teitte isommat tarpeet työnvälitystoimiston lattialle, olette tehnyt kauppamurtoja, kiduttaneet eläimiä ja pelotelleet ihmisiä ammuskelemalla. No jos näissä väitteissä perään, niin ne olisi tutkittu tietysti ja oltu kiven sisällä ja tarvittaisi olla vieläkin. Yksi teistä räjäytti muutama viikko sitten humalatilassa sillankaiteeseen ja pakeni sen jälkeen paikalta. Se oli minä. Ja minä en mitään painu paikalta. Totesin sen tuolla poliisiaseman kuulusteluiskin. Mitäs mä siellä, kun auto on kaiteen nokas siellä, niin en mä voi paljengäsen sille mitään. Ja minä vastaan omista tehoistani ja menen keskiviikkona kanssa leivättömän pöydän viereen, eikä itku silmässä. Eräs teidän naapurinne sanoo, että tilanne on ajautunut niin pahaksi, ettei se selviä ennen kuin joku kuolee. Kuka kuolee? Joo. Aina niitä menee silloin tällöin. Tässä vaiheessa kannattaisi nyt pohtia, miten nämä väitteet ja käsitykset rikoksista ja terrorista ovat saaneet alkuunsa. Täällähän on aina keitetty viinaa, sit on aina juotu ja eläimiäkin on kaadettu salaa. Eikö ole semmoinen käsitys, että mieluummin sen eläimen suo paikalliselle ihmiselle kuin jollekin röyhkeälle ja pöyhkeälle porilaiselle johtajalle? Kyllä näin on. Kyllä tässä kyllä siihen semmoinen käsitys asiasta, kyllä. Joo. Eikä se ole yksi meidän käsityksiä. Kaikilla on meillä yhteinen laki, jonka edessä me seisomme verta verroin. Sillä ämmän kohdusta olet sinä astunut ulos, juuri niin kuin minäkin. Ja yhtä paljaana. Et tuumaakaan parempana poikana. Tultuansa Viertolan tielle kohtasivat he nimismiehen, ja olipa hän oiva mies, uljas, ylevä ja iloinen aina. Jukolan veljeksistä ja heidän elostansa metsissä hän alati oli suureksi huviksensa kuullut kerrottavan, ja oli hän heidän suosiansa, puolustajansa, vaan ei vihamiehensä. Asiasta ilmestyneet kirjoitukset väittävät poliisia voimattomaksi. Mistä tämä johtuu? Poliisi on voimaton siinä tapauksessa, että ei kukaan auta poliisia. Eli poliisin päivän teemakin on ollut, että auta poliisia auttamaan. Minkälaista apua poliisi tarvitsee tässä? Eihän ihmisillä voi olla mahdollisuuksia eikä oikeuksiakaan puuttua näihin väitettyihin väärinkäytöksiin. Joo.
näin on asia, mutta sanoisin, että jos asukkaat olisi hiukan aktiivisempia ilmoittelemaan poliisille havaitsemistaan asioista, rikoksista esimerkiksi, niin kyllä poliisi toimii, eikä poliisi pelkää. Kun vertaan teitä 7 veljekseen, siis näitä teidän tekemiksenne väitettyjä tekoja, niin monet asiat ovat samankaltaisia. Aleksis Kiven sankarit polttivat viinaa, myivät sitä kaupungissa, tappelivat ja särkivät paikkoja, metsästivät salaa, talonkin polttivat humalapäissään. 7 veljestä ovat kuitenkin sankareita, eräänlaisia suomalaisia perusihmisiä. Ulkopuolisen maailman silmissä te olette saaneet sellaisen värin, että teidän elämäntapaanne ei ole kiitelty. Missä on ero? 4 puuttuu veljekset varmaan. Ei ole 7 veljestä, on 3 vaan.